Aki Karjalaista pitää siinä samalla etukulman kiinni. Onpa komea Savelan viimeistely. Ei ole Savela, vaan Okkonen. Okkonen, kyllä. Hieno on tuo Iäksen syöttö, että just ehti tulla täyteen. Ja aika pienestä kulmasta lähtee Okkosen laukaus. Se on toinen maali miehelle tällä kaudella. Nyt on Saari ja nyt on paikka. Ja Lassila niitä. Sen näki jo aika kaukaa, että nyt Saari tarjoilee Lassilalle. Ja Lassila on vaan yksinkertaisesti niin vapaana, että kyllä melkein tekisi mieli sanoa, että prosentit tuosta 80-20. Rehula palaa niin sanotusti pohjaan tuolla ensi. Nyt jos Saarella pääsee katkoon, niin kuin pääseekin Tenho. Tällä leveydessä. Kyllä. Saarela. Hyvä ohjaus siitä. Kumpi ohjaus, oliko se Kauppila? Kyllä taitaa olla. Lavatkin on saman väriset. Katselin ensin, että onko Roope Wikström, mutta kyllä Oskari Kauppila tuulettaa sen näköisen, että mies taitaa siinä ohjurilla tehdä maali. Kahdeksas peli, kahdeksas maali. Saari. Oi, hienosti olipa pelattu hieno paikka. Maali. Oli ja Jussi maali. Lassila tämän alkuillan toinen osuma miehelle. Se oli hieno kombinaatio Jymyltä ja monenlaisia maaleja on täällä. Potkuliike. Mä tiedän hetkisesti, siis siinä aina vaikea nähdä siinä, kun sopivasti selkää edessä ja muuta, niin joutuu vähän. Aika kovaa tulee siihen Nyymaan, estää kyllä siinä, ettei pääse Koivisto laukomaan. Nyt Koivisto pääsee, sieltä se livahtaakin Karjalaisen käden alta. Ols kaventaa 3-2. Joo, sieltä siihen ui niin kotijoukkueen kannalta hitaasti. Siellä edelleen säilyy lukkari, raitin mies tuolla vasemmassa laidassa ja kakko sinne nyt tuli sitten tässä vaiheessa. Niin ja kakolla tehot ennen tätä peliä 2+5, 7 pinnaa. Nyt on käännön paikkaa. Koki alivoimaiseksi kääntyy, oi, mutta ei se oi, haittaa. Oi, ilmasta. Mielestäni ei kyllä tuomarien toimesta tarkisteta. Ei, mitäs että luulet, haastetaanko? On siinä toisin, ja siinä. Että ei lähde ollut haastamaan. Hätäri pienellä oksaosumalla. Ola, ei vaan, se on Okkonen. Ja pelataan hyvin paikka ja maalin edessä no on se on Okkonen viskee illan toisen maalin, unohdettu tuonne maali eteen vapaaksi. Ja kuka sieltä kääntääkään pallon kulmasta jalkaa tuohon karvaukseen. Saari. Nyt olisi tilaa ylöspäin. Lassila. Hyvä laukaus. Se on se hattu. Hattu Jussi Lassilalle. Jos meni vähän helpon näköisesti toinen maali Aki Karjalaiselle, niin kyllähän tämä menee aika pienestä kulmasta. No, se on vähän tuommoinen, sanotaan, sijoitus. Oliko se ne tuplatorjunta Karjalaiselta? Sen verran. No, nyt en tiedä mitä. Oliko siinä Savela välissä vai menikö suoraan, mitä siinä kävi, mutta sieltä tulee toimitus. Heitto tosta. Ei siinä. Suoraan se menee. Yes. Ja maalin edessä. Kakko kyllä. Kiittää luottamuksesta, kun pääsi tähän kolmanteen erään. Ja taas ottaa Jymyn ykkönen omiin maaliin. Selkä maaliin päin tuosta pomppupallosta. Nyt näytti kyllä, että siinä Rautio jopa ehkä vähän rino. Ei, peli jatkuu. Emil Äijälä, Okkonen kimpussa. Tuplaus ja pallon menetys. Mutta nyt oli Rautiolta kyllä hyvä karvaus. Lassila. Jää maalin edessä Niklas Äijälä. Saako siitä Lassila syöttöpisteen? Kyllä mä näin näkisin, joo. Lassilahan sen toimittaa ja saa peitosta ohi, mutta että oli semmoinen, miten voisi sanoa. Kyllähän se pitää tehdä tuossa viimeistään puolitoista minuuttia ennen. Ehdottomasti. Saarelaan osuu tuo laukaus. Ja oi, mikä viimeistely! Se on Vänttilä. Ei sitä tarvi ottaa ollenkaan pois, kun toinen peräkkäinen maali, kun osuu tuosta maali edestä pomppu. Ei. Aika köykäiseksi jää yritys. Niko-Petteri Holappa. Ja nyt on ratkaisun mahdollisuus. Sieltäkin jotain veiviä tulisi. Katsotaan. Ei ole, vaan tyylikäs puttaus. Ja ollut sille kauden toinen voitto.
Jymyllä oli periaatteessa sauma jopa kolmeen pisteeseen sitten jatkoajalla. 3 minuuttia, kun siinä oli ylivoimaa melkein. 2,5 minuuttia ainakin. Se oli 2-5-8 vai 3-0-2, mitä siinä olikaan.